Tervetuloa mukaan kutsumuksena taideohjelmaan. Tänään vieraanani on Suomen kansan hyvin tuntema pianomies Hillel Tokatsier. Tervetuloa Hillel. Kiitos, kiitos. Olet pianistina vaikuttanut Suomessa monissa eri genreissä hyvin laaja-alaisena muusikkona jo vuosikymmenten ajan. Miten ura sai alkunsa? Pitkä tarina, mutta kyllä se jo pianistin ura alkoi joskus 90-vuotiaana kotona, kun korvakuulolta tapailin iskelmiä radion mukaan. Ja ennen sitä mä olin soittanut huuliharppua ja pientä haiteria. Mutta se oli sitä harrastamista ja sitten oli vähän pianotunteja ja kouluissa sitten alkoi tämä bändiura niin sanotusti. Että esimerkiksi lukiossa mä olin mukana sekä yhdessä jatsia soittavassa yhtyeessä että sitten rockbändissä, joka soitti Beatlesia. Okei. Eli kaikenlaisia vaiheita on mahtunut muusikon uralle. Mitä sitten tapahtui sen jälkeen? Olit aloittanut kotona soittelemaan, mutta miten se siitä lähti eteenpäin? No, siinä oli sellainen juttu, että mä kiinnostuin tuosta kevyestä musiikista niin paljon, että mulla se klassinen jäi vähin. Ja mulla oli aika ankara opettaja, joka oli hyvä pedagogi, mutta ei antanut mun soittaa kevyttä musiikkia. Niin mä siinä kapinallisena rupesin sitten soittaa rockia ja boogie-woogia ja omia bassoääniä. Jossain Bachinkin kappaleissa ja muissa, niin hän ei oikein pitänyt siitä, mutta se lähti sitten siitä improvisaatiolinjalle mullakin, niin kuin monella muulla muusikolla. Ja sen jälkeen sitten koulubändien kautta niin armeijan bändi ja sitten sen jälkeen semmoinen palava halu ryhtyä ammattimuusikoksi. Ja perheessä oli vastustusta. Mun isäni ja äitini lähtivät kuuntelemaan Oistrachia ja Heifetzia viulisteja ja muita kuuluisia pianisteja Rubinsteinia, eikä ne ottanut mua koskaan mukaan. Mä olin pieni, mua harmittaa se kauheasti. Mutta se klassinen jäi ja sitten rupesin soittamaan popbändeissä, kun mä pääsin armeijasta. Mutta silti se perheen painostus oli niin suuri, että mä lähdin opiskelemaan ruotsalaiseen kauppakorkeaan, kun pääsin sisään. Ja pitkin hampain siellä sitten olin. Suoritin sen, en missään minimiaissa, mutta aika hyvin, noin 4 vuotta siihen meni, mutta soitin siinä välillä bändeissä ja olin puoli vuotta pois koulusta. Silloinen bändi, siinä oli Jukka Tolonen ja Heikki Virtanen ja Eero Raittinen. Ja mä halusin olla ammattisoittaja, mutta eihän mun vanhemmat antanut myöten. Eli nuorena kapinallisena sitten niin vuonna 1970, kun mä valmistuin, niin mä muistan, että mä olin Kulttuuritalolla Jussi Raittisen bändissä soittamassa John Mayall-nimisen bluesmuusikon konsertissa lämmittelybändinä. Ja sitten mä lähdin Israeliin. Mä halusin tutkia omia juutalaisia juuriani. Miten se juutalaisuus ja ne juuret ovat vaikuttaneet tähän muusikon tai muusikkouteen? Joo, kyllä se on vaikuttanut. Varsinkin juutalainen hengellinen musiikki, jota mun isoisäni lauloi synagogassa paljon, niin mä opin häneltä synagogan melodioita. Ja koko tämä traditio ja kasvatus, niin sehän oli täyttä juutalaista kulttuuria. Eli se oli niin voimakas se identiteetti, että lasten tai nuorten opiskelijoiden haluttiin lähtevän Israeliin katsomaan, että mitä siellä voisi tehdä tai auttaa sen maan rakentamisessa. Aivan. Ja silloinhan mä 70 sitten sinne lähdin nuorena ekonomina ja rupesin heti soittamaan kielikurssin ohella. Et se oli mielenkiintoista. Mulla oli hienoja muistoja siitä Israelissa oloajasta, siitä musiikkipuolesta. Et ne oli niin erilaisia ne bändit, missä soitettiin häissä ja muissa tilaisuuksissa. Oli eri kansallisuuksia. Aivan. Meillä oli yksi rockbändi esimerkiksi sitten myöhemmin, jossa oli 2 marokkojuutalaista ja yksi oli Puolasta ja yksi oli Intiasta laulusolistia. Ja basisti oli Puolasta ja mä olin Suomesta, että aikamoinen jengi. Mutta se antoi mulle sen pohjan, että musta tuli ammattimuusikko. Ja se trumpetisti, joka oli yhdessä yhtyeessä, Chico Fajardo, hän rohkaisi mua ja sanoi, että nyt sun täytyy, että sä oot niin lahjakas, ryhdyt ammattisoittajaksi.
Hän oli ollut vuonna Kuuban poisissa ja käynyt Suomessakin ja oli Israelin tullut mennessään naimisiin juutalaisen tytön kanssa. Et siitä se lähti ja kun tulin takaisin Suomeen, ryhdyin ammattimuusikoksi. Oliko se pitkä jakso, kun olit Israelissa? Mä olin 5 vuotta vuodesta 70-75. Eli mä koin sen Jom Kippur-sodan siellä. Oli sekin kokemus. Niin. Käytiin armeijan tukikohdissa soittelemassa kavereiden kanssa. Joo. Siinä aikana. Mutta ei me nähty mitään kauheuksia, että me oltiin muusikoita vapaaehtoistyössä. Aivan. Mutta kansalaisuus sinulla on Suomen. On, joo. Mä oon syntynyt täällä. Joo, eli että ei ole mitään kaksoiskansalaisuutta tai tällaista. Ei ole. Ja mun isoisä tuli tänne 1901 ja sen jälkeen meidän suku on ollut, kaikki isä ja muut on syntynyt Suomessa. Et mä koin olevani Suomen juutalainen ja suomalainen. Aivan. Onko muusikoita enemmänkin suvussa vai? Ammattimuusikoita on ollut äidin puolelta joku veljistä, joka oli ravintolapianistina ja kaikki on harrastanut molemmilta puolilta. Et suvussa ei muita ammattimuusikoita ole nyt sitten kuin minä. No nyt olet tehnyt monenlaisia äänitteitäkin, on eri genrejä tässä musiikissa. Kerrotko vähän niistä, että minkälaisia vaiheita siinä musiikin tekemisessä on ollut elämän varrella? No se lähti tietysti sitä säveltämisestä sitten. Mä olin varmaan 15-16, kun mä rupesin tekemään omia biisejä ja kappaleita. Ja nehän oli popmusiikkia tietysti siihen aikaan. Mutta kun mä soitin parissa bändissä, popbändissä ja sitä myöten sitten ryhdyin ammattilaiseksi myöhemmin, niin sitten tuli tämä studiomuusikon rooli. Ja mä huomasin yhtäkkiä, että herra jestas, että mä en osaa nuotteja tarpeeksi. Eli mun piti mennä sinne Popiats-konservatorioon opettelemaan asioita ja sen mä tein. Ja sitten mulla oli sellainen pitkä studiomuusikkokausi näiden bändien ohella. Ja sitten mä olin Tapani Kansanyhtyössä 2 vuotta. Sävelsin hänen kanssaan paljonkin iskelmiä. Esimerkiksi sen Veikko Niemisen, jonka nyt kaikki sitten tietää. Ja sitten tuli muita iskelmäsävellyksiä muille artisteille. Ja sitten alkoi se oma pianistin ura. Että mä halusin tehdä instrumentaalimusiikkia ja mä osallistuin syksyn säveleen ja pääsin sinne loppukilpailuun. Ja siitä sitten lähti sellainen buumi. Ja sitten mut keksittiin Unionelin mainokseen, joka oli pitkä kontrakti. Ja kaverit sanoivat, että nyt sä oot myynyt sielus. Että ei kulunut kuin 2 vuotta, niin ne muutkin kaverit oli mainoksissa. Et se oli se jakso ja sen jälkeen mä oon ollut freelancerina. Ja olin mä siinä välissä Eero ja Jussi ja Boysissa, mä olin 2 vuotta. Ja rupesin sitten tekemään ihan omaa musiikkia tosiaan. Mä tein 3-4 pianosoololevyä ja kevyttä musiikkia. Ja sitten rupesin tekemään juutalaisilta juurilta kumpuavaa hengellistä musiikkia. Eli omia vanhoja synagogan melodioita ja niiden sovituksia. Niitä tuli sitten 80-, 90- ja 2000-luvulla aina levyllinen tuonne Lähetysseuran levymerkille, Rainmakerille. Ja siinä samassa mä kiinnostuin sitten tästä gospelista ja tutustuin näihin suomalaisiin gospelmuusikoihin, Jouko Kantolaan ja Jukka Leppilampeen ja kävin niiden kanssa keikoilla. Ja mä muistan sen kauhistuksen, kun mä olin ensimmäisen keikan, siellä oli risti ja mä ajattelin, mä oon juutalainen, mä oon tämän ristin alla. Niin. Ja sitten loppujen lopuksi kävi niin, että mä kiinnostuin siitäkin puolesta. Eli mä luin Uuden testamentin ja mun mielestä se oli ihan yhtä hyvä kirja kuin se Vanhakin testamentti. Aivan, eli koko Raamattu tuli sitten tutuksi ja alkoi se etsikkoaika, hengellinen etsikkoaika oikein kunnolla. Ja myöhemmin sitten mä oon ollut TV-ohjelmissa aika paljon, tietysti myöskin bändeissä pianistina ja eri ohjelmissa. Se on semmoista, olin mä napakympiskin eka pianisti. Mutta mut pistettiin sitten siitä pois, koska mä en saanut olla, kun olisin mainoksessa. Että oli joku klausuuli. Että mulla oli niin paljon töitä, Jumalan kiitos, että mä en ole koskaan kärsinyt työttömyydestä muusikkona. Mutta se sitten tuli tähän vielä, tämä hengellisten laulujen kirjoittaminen suomeksi.
Aivan. Ja nyt on ilmestynyt uusi äänite, Kiitos Herralleni. Siihenhän liittyy nyt sitten se tapaus, jonka mä haluaisin kertoa. Eli 3 vuotta sitten, se oli vähän yli 3 vuotta sitten, mä kompastuin Mukulakiven kadulla. Ja multa meni värttinä luu tästä ja peukalo ja taisi tulla hiusmurtumo tonne lonkkaankin. Niin mä ajattelin, että loppuuko tämä nyt tähän, mutta kirurgi parsi mut kiinni ja mä oon nyt semmoinen Iron Man, että mulla on vähän tuolla ruuveja ja titania. Mutta siis Jumalan huolenpito oli juuri se, että mä kaaduin. Se on ihme, että mä sanon sen ihan sen takia, että se oli siunattu kaatuminen, koska mä sain tietää, että mulla oli osteoporoosi. Että jos sitä olisi jatkunut vielä pidempään sitä myllerrystä siinä ja mulla oli kipuja jo silloin kehossa, niin mä luulen, että mulla olisi käynyt huonosti. Eli mun kävi hyvin, että mä Jumalan armosta saan soittaa tänään. Että se on sitä Jumalan huolenpitoa. Näistä hankalista asioista niin hän parsii ihmisen kasaan uudella tavalla ja elämänarvot muuttuu ja rukouksen voimalla mentiin ja yksi rukous oli se, että tulee risteys eteen, jossa on risteyksen yli kun menee, niin pääsee turvaan tai pitäisikö mennä oikealtaan vasemmalle. Niin jos menet risteyksen yli, mulle sanottiin, niin siellä on semmoinen rantaboulevardi, missä sä ajelet hienolla autolla auringonpaisteessa. Jotain tällaista, mä en ihan tarkkaan muista. Ja mä kiitän kyllä Jumalaa, että mä olen tehnyt sen valinnan, koska mä en olisi muuten tässä. Jos mä en olisi uskossa, niin mä olisin kuollut. Aivan. Se on kova paikka muusikolle menettää se mahdollisuus musisoida. Joo. Niin, se on kova paikka, mutta sitten Jumala avasi mulle ihan uusia teitä. Mä oon käynyt rukouspalvelun tilaisuuksissa ja mua haastatellaan. Mä oon puhunut messianisesta ja juutalaisuudesta. Jeesus oli juutalainen ja mun mielestä se on hirveä sääli, että juutalaiset ei näe sitä siis hengenelämää tältä puolelta. Jeesuksesta on tehty vain joku historiallinen juttu. Mä oon monen juutalaisen kanssa päässyt jo niin pitkälle, että mä myöntää, että Jeesus oli rabbi ja opettaja. Mutta se, että hän olisi joku Jumalan poika, niin Danielin kirjassa sanotaan, että kaikki Israelin lapset oli Jumalan poikia. Ja tietyssä synagogissa ei lueta Jesaja 53, joka liittyy tähän profetiaan. Eli erittäin monimutkainen asia juutalaisille. Joo. Ja se ei tule heille millään muulla tavalla, ei tule tuputtamalla, vaan sillä, että joku itse kokee jotain. Niin kuin minäkin olen kokenut hengellisiä kokemuksia. Tässä menee liian pitkä aika, jos mä kaikki kerron, mutta mä oon kokenut niitä voimakkaita asioita, että mulle ei ole mitään epäselvyyttä siitä, että Jumala on mut luonut ja mä oon saanut lahjan olla muusikko ja musiikilla kommunikoida ihmisille. Ja se on annettu mulle lahjana, jota mun pitää vaalia. Aivan. Ja että mun elämästäni tulee musiikkia. Että se ei ole sitä, että musiikki oli koko elämäni, kun se oli soittajille. Että elämästä tulee musiikkia. Aivan. Että kyllä mä sanon vaan, että mulla on ollut vaikeaa puhua näistä asioista juutalaisten ystävien kanssa, mutta se on koettu nyt, että Jeesus elää. Ja sitten kun ne sanoo mulle, monet taas kristityt, että sun musiikissa ei ole tarpeeksi evankeliumia, kun mä tein niitä juutalaisia levyjä, niin juutalaiset sanoo, että tämä on liian moderni juutalaisia. Mä ajattelin, että mitä tässä oikein pitäisi tehdä. Ja se, että joku sanoo, että miksei sun levyllä ole sanaa Jeesus. Mä sanon, että siinä puhutaan rististä jopa ja vapahtajasta, kun se ei tahdo riittää. Että ollaanko me kaikki niin erilaisissa kuppikunnissa ja puritaan, että mä en taju tätä asiaa oikein. Niin. Että onko tämä niin ankaraa? Juutalaisuudessa on sama, että siellä on erilaisia kuppikuntia, ne on ankaria toisilleen. Ehkä se on hyvä vähän ravistaa kuppikuntia. No taiteilijana pystyy pikkusen ravistamaan, että mä saan tiettyjä vapauksia, koska mä oon taiteilija, mutta jos mä olisin ihan tavallinen
juutalainen, joka tuolla nyt puhuisi tällä lailla, niin hän suurin piirtein kirjoittaisi sen ulos synagogasta tai niin edelleen. Semmoistakin on tapahtunut. Joo. Mutta jotenkin tuli nyt tässä tämä, että mä avoimesti puhuin tästä. Ja mä en ollut valmistautunut siihen, mutta niin kuin mä sanoin, että mä rukoilin, että mitä mä sanon, niin Jumala antaa ne sanat meille. Aivan. Ei tarvitse pelätä tulla tällaisiin haastatteluihin, niin kuin joskus on ollut. Aivan, joo. No mitä tulevaisuus pitää tullessaan? Onko jotain semmoisia haaveita? Mainitsit jo, että mahdollisesti toinen levy, mutta mitä muuta? Miten näet tulevaisuuden ja mitä se voisi sisältää? Siis mulla on alkanut uusi elämä jollain lailla. Että mä näen paljon uusia mahdollisuuksia, että ovia, jotka Jumala on sulkenut takana, ja sitten tulee uusia ovia, jotka hän avaa, niin mä uskon. Musiikissa tulee tapahtumaan paljon ja toivottavasti myöskin ihmissuhteissa. Ja mä on ihan kova lukemaan myöskin nykyään. Että mä halusin tutkia kyllä ton psalmi- ja sanalaskukirjat, jotka on niitä juutalaisia kirjoituksia, vähän paremmin. Että sellainen, mä tarvitsen kyllä vähän opetustakin tietenkin, mutta mä näen kyllä, että tulevaisuus tuo varmasti niitä asioita, joita Jumala haluaa mun tekevän. Kiitoksia haastattelusta, Kiitos. Hillel Tokatsier. Joo, siunausta kaikille. Siunausta, kiitos. Kiitos Herralleni. Kiitos Luojalleni.